Mä oon Oliver Heikkala, mä oon 19-vuotias ja mä käyn Riihimäen HAMKissa kone- ja tuotantotekniikkaa. Karjäriassa mä opiskelin levyseppähitsaajan perustutkintoa. Tällä hetkellä mä opiskelen Riihimäen HAMKissa kone- ja tuotantotekniikan insinööriksi. Aloittaessani opinnot mä en ollut ihan varma, haluanko mä jatko-opintoja, mutta kun mä opinnot jatkui, niin mä löysin syvemmän kiinnostuksen kone- ja tuotantotekniikan alaan. Innostuin väyläopinnoista, kun halusin tietää syvällisemmin kone- ja tuotantotekniikan alasta. Väyläopintojen toteuttaminen meni sujuvasti, se oli hyvin ohjattua ja siinä sai tietää hyvin, että haluaako jatkaa ammattikorkeaopintoihin vai haluaako mennä vain töihin tai armeijaan. Väyläopinnot olivat kiireellisiä, mutta oli kumminkin aikaa viettää vapaa-aikaa kavereiden kanssa. Sain paljon tukea opettajilta myös Karjäriasta ja HAMKista. Väyläopinnot antoivat hyvän pohjan ammattikorkeakouluopintoihin ja myös paikan ammattikorkeakouluun. Muille nuorille mä sanoisin, että väyläopinnot ovat hyvä pohja ammattikorkeakouluopintoihin ja antavat hyvän suunnan tulevaisuuteen.